Erään konsertin lippuhinnat olivat 40 euroa ja 60 euroa. Konserttiin myydyt 40 000 lippua tuottivat yhteensä 2 100 000 euroa. Kuinka monta halvempaa ja kalliimpaa lippua myytiin? Merkitään muuttujalla X halvempia lippuja ja muuttujalla Y kalliimpia lippuja. Muodostetaan yhtälöt. Lippuja myytiin yhteensä 40 000. X plus Y on siis 40 000. Ne tuottivat yhteensä 2 100 000. Kukin halvempi lippu tuottaa 40 euroa ja kalliimpi lippu 60 euroa. Eli X kappaletta halvempia lippuja tuottaa 40 kertaa X euroa ja Y kappaletta kalliimpia lippuja tuottaa 60 kertaa Y euroa. Tämä yhtälöpari voidaan ratkaista vaikka yhteenlaskukeinolla. Kerrotaan ylempi yhtälö -40. Tavoitteena on eliminoida muuttuja X. Ja nyt suoritetaan yhteenlasku. X:n kertoimet ovat toistensa vastalukuja, joten X-termi häviää. -40y plus 60y on 20y. Ja sitten -1 600 000 plus 2 100 000 on 500 000. Jaetaan puolittain 20, niin saadaan kalliimpien lippujen määrä. 25 000. Ja vaikkapa sijoituskeinolla lippujen X-määrä. Eli X on 40 000 miinus Y 40 000 miinus 25 000 on 15 000. Konserttiin myytiin siis halvempia lippuja 15 000 kappaletta ja kalliimpia 20 000.